Kaupungissa on tarjolla työtä, mutta myös stressiä, pakokaasuja ja tuntemattomien ihmisten massa. Maalla on rauhallista, mutta töitä ei valitettavasti ole aina tarjolla. Kumlingessa yhdistyvät kaupungin ja maaseudun parhaat puolet. Turvallisuus, luonto, mahdollisuus monenlaiseen työhön ja erilaisiin harrastuksiin. Kumlingessa ei ole työttömyyttä. Saaristolaisena oppii automaattisesti olemaan luova. Kumlingen kunta sijaitsee keskellä Ahvenanmaan saaristoa. Olet tervetullut joukkoomme. Kumlinge sopii sinulle, joka arvostat elämän tärkeitä asioita ja haluat nauttia niistä. Tervetuloa Kumlingeen! Kumlingen kunta sijaitsee keskellä Ahvenanmaan saaristoa. Täällä asut keskellä luontoa, mutta kaikki mukavuudet ovat kuitenkin kätesi ulottuvilla. Kuntaan kuuluvat pääsaaret Kumlinge, Enklinge, Björkö ja Seklinge. Kunta muodostuu 800 pikkusaaresta ja luodosta, jotka ovat levittäytyneet helminauhan tavoin mereen. Miksi ihmisten pitäisi sinun mielestäsi muuttaa Kumlingeen? Naturen, lugnet, människorna, allt det. Det är det bästa med bo på Kumlinge. Kumlingesta on 2 tunnin matka Maarianhaminaan ja 4 tunnin matka Turkuun. Suurin osa matkasta taittuu mukavasti autolautalla ja matkan aikana voit samalla syödä, tehdä töitä, rentoutua tai nauttia kupin kahvia. Matka Kumlingeen ja takaisin ei tunnu koskaan pitkältä, sillä lautat ovat saaristolaisten kohtaamispaikka. Siellä voit tavata ystäviä ja tutustua uusiin ihmisiin. Usko tai älä, Kumlinge on monella tavalla antoisa paikka asua ja elää. Jag har bott i Stockholms skärgård hela min uppväxt på somrarna bara. Och när jag kom till Åland första gången så kändes det som att hittar man någon möjlighet att leva och bo här så vill man gärna göra det. Jag tycker att med dagens moderna resande och teknik så får man liksom det bästa av allt. Så man kan ta del av kulturliv på andra ställen, man kan ha ett bra arbetsnätverk och inte känna sig liksom utanför. Och man kan samtidigt bo i det här miljön där man har liksom vattnet och naturen och alla de möjligheter som det innebär att bo i skärgården. Täällä on terveydenhuollon päivystys ja oma apteekki. Onnettomuuden sattuessa järjestetään nopeasti kyyti lähimpään sairaalaan. Kumlingessa on myös oma lentokenttä. Ainoa koko saaristossa. Es gibt hier nicht diese Anonymität, wie man das aus Städten kennt. Also wir kommen ja ursprünglich aus der Stadt. Und das ist also sehr schön, dass man die Leute im Grunde genommen alle sehr schnell persönlich kennt und also eine ganz andere Beziehung aufbaut und mehr Gemeinschaftsgefühl hat hier. Pitää kanissylissä on Ja, det är den trygga miljön. Både för barn att växa upp i och för oss alla andra. Och sen den öppna miljön vad det gäller beslutsfattande både i kommunala organ och i föreningslivet där alla kan vara med och forma sin egen vardag i Kumlinge. Täältä löytyy tietysti päiväkoti, peruskoulu ja vanhainkoti. Päiväkoti ja vanhainkoti sijaitsevat samassa rakennuksessa. Täällä Kumlingessa me välitämme toisistamme ja opimme toinen toisiltamme. Få elever i klassrummet är ju drömsituationen för vilken lärare som helst. Att alla som skulle se det här skulle bli helt vilda att det finns sådana möjligheter att jobba med så personligt med barn. Att det är nog skillnad om man har 30 elever och alla behöver hjälp samtidigt än om man har 5 elever. Då hinner man gå och ägna sig åt dem så just så mycket som de behöver.
Kumlingessa sinulla on aina tekemistä. Täällä toimii 20 erilaista yhdistystä ja vapaa-ajan aktiviteetteja löytyy joka makuun. Voit kävellä vaellusreiteillä saariston kauniissa maisemissa tai ehkä löydät uusia, koskemattomia reittejä. Myös metsästys on suosittua ympäri vuoden. Se onkin Kumlingessa sosiaalinen tapahtuma, johon kaikki, niin nuoret ja vanhat kuin pienet ja suuretkin kokoontuvat. Täällä ehdit omistautua harrastuksillesi, ystävillesi ja perheellesi, ja samalla sinulla on mahdollisuus inspiroivaan työntekoon. Ehkäpä etätyö on sinun juttusi. Jos et tuo työtä mukanasi, voit perustaa oman yrityksen Kumlingessa. Saaristossa oppii nopeasti yritteliäisyyden taidon, eikä yritysideoista ole pulaa. Ja, det är lugnt och trevligt här på alla vis. Det är som om man har kommit hem igen. Täällä syntyy koko ajan uusia toimia. Moni liittyy tietysti turismiin, mutta Kumlinge tarjoaa myös paljon enemmän kuin vain kesäkuukausien turistibisneksen. Täällä on kaikki mitä voit kuvitella. Pankkeja, IT-firmoja, maatiloja, leipomo, autokoneja. Kumlingessa on hyvin varustettu äänitysstudio ja kunnassa on useita ravintoloita. Mitä sinulla on tarjottavana? Kumlingilaisena vain sinä asetat rajat sille, mikä on mahdollista. Jag själv håller på med webbprogrammering och så kan jag egentligen erbjuda mina tjänster till hela världen och samtidigt kan jag bo här där jag både hittar inspiration och lugn och ro. Så för mig är det en ideal kombination egentligen att leva här. Det bästa med Kumlinge och bo här, det är friheten tycker jag. Lugnet. Att man får vara i fred och man kan åka härifrån precis när man vill. Färjorna går hela tiden. Och sen när man är trött på att vara i stan så åker man hit igen. Kumlinge on paikka, jossa lähidemokratia toimii myös käytännössä. Kunta auttaa sinua asunnon etsimisessä ja valittavanasi on useita vaihtoehtoja. Voit asua omakotitalossa, merenrannalla tai rivitalossa. Ehkä haluat ostaa tontin ja rakentaa oman talon. Nämä tontit kunta on varannut juuri sinua varten, joka haluat muuttaa Kumlingeen. Olisiko tämä uusi näköalasi? Me autamme sinua löytämään sinulle parhaiten sopivan vaihtoehdon ja kunta auttaa sinua kaikissa muodollisuuksissa. Ahvenanmaalle ei ole vaikea muuttaa ja Kumlingeen ovat kaikki tervetulleita. Voit muuttaa Ahvenanmaalle, vaikka sinulla ei olisikaan Ahvenanmaan kotiseutuoikeutta. Kumlingessa on perheitä, jotka muodostavat muuttotoimikunnan. Om familjer hör av sig och vill komma till Kumlinge och se hur det skulle vara att bo här eller är nyfikna på kommun så kan de meddela det. Och så får vi ju flera familjer som är villiga att ställa upp och ta emot. Och då bestämmer vi en dag när de kommer, tid, och så möter vi dem vid färjan. Och så tar vi runt dem till olika platser. Kann ich kaum noch was dazufügen? Kumlinge on turvallista ja mukavaa seutua ja sijaitsee keskellä luontoa. Ainoa asia, mitä kaipaamme, olet sinä. Ehkä Kumlinge on uusi kotisi.
härligt sig. Semmoinen tuntuu Ja, hela atmosfären. Ja. Människorna och naturen. Allt. Ja. Flytt från paradiset till andra platsen. Nej, absolut inte.